Tervehdys! Kuten tiedetään, täällä Säätytalolla säätö jatkuu, mutta jokin on sentään muuttunut. Nimittäin kun hallitusneuvottelijat tai oikeastaan hallitusneuvotteluryhmien puheenjohtajat pitivät maanantaina jo toisen pelisääntökeskustelun, niin sen jälkeen ei isoimmin ole mitään erityisiä irtiottoja tai älämölöjä ainakaan sosiaalisen median puolella käynyt. Ja säätö on siirtynyt tänne Säätytalolle, kuten tietysti asiaan kuuluu. Joku, tai käytännössä siis ruotsalaisten Eva Biaudet on saattanut korttelin kiertää, mutta muutoin neuvottelijat ovat pysyneet asemissaan niin sanotusti. Ja sotesta on kuulemma hukattu miljardi. Se on sikäli tietysti harmillista, että vielä joitakin vuosia sitten tämän sote-uudistuksen oli tarkoitus säästää 3 miljardia eikä hukata rahaa lisää. Mutta kuten tässä eräs ystäväni ehdotti, niin mitäs jos tehtäisiin sellainen sote-uudistus, että lisätään kyvykkyyksiä ja tehostetaan ja hankitaan lisää käsipareja tarvittaviin tukitoimiin ja mahdollisesti vielä parannetaan palveluja leveämmillä hartioilla, niin eiköhän se siitä. Sanotaan, että se ensimmäinen jääkiekon maailmanmestaruus 1995 lopetti laman tai ainakin pani vauhtia sen lopettamiseen. Olisiko se sitten niin, että Kääriän Euroviisuvoitto panee vauhtia näihin hallitusneuvotteluihin, että hallitus saadaan kasaan joskus kesäkuun alkupäivinä. Mene ja tiedä, mutta on tässä äitien päivän tienoilla muutakin mielenkiintoista, nimittäin Turkin vaalit ratkaisevat ainakin jossain määrin Ruotsin kohtalon. Nimittäin jos Recep Tayyip Erdoğan voittaa, niin voi olla, että Ruotsi pääsee NATOon. Ja jos Erdoğan häviää, niin sitten Ruotsi ainakin pääsee NATOon. Ehkäpä jo Vilnan huippukokouksessa. Ans katsoo, niin, mutta ruotsalaisille voisi tietysti laittaa jonkunlaisia valintoja tässä eteen, että saatte valita, että Lorenin Euroviisuvoitto, jääkiekon maailmanmestaruus tai NATO-jäsenyys, että te nyt sentään koko pöytää voi tyhjäksi kahmia. Ja lopuksi urheilua. Jos nyt sattuisi käymään taas niin, että Suomi voittaa jääkiekon maailmanmestaruuden, niin helsinkiläisille pieni pyyntö. Älkää nyt toistako sitä viimevuotista virhettä ja menkö juhlimaan Mantan patsaalle, kun se on 180 kilometriä pielessä siitä, missä ne maailmanmestaruusjuhlat oikeasti pidetään, eli Tampereella. Ja sitten koripalloa kävi nimittäin tuossa Virossa ja selvisi sellainen yllättävä tosiseikka, että kun koripallo on viroksi korfball, niin sitten koris on puolestaan kossu. Satuin näkymään oikein julisteen, että otsimme nuori kossu mänkiäit. Eli etsimme nuoria kossun pelaajia, näin sanoaksemme, että jos se teidän pikku Vilpertti sattuu tulemaan sieltä Virosta kossuleiriltä, niin älkää nyt heti vetäkö perjantai-juomia väärään kurkkuun.